Mutta pyytäisin nyt ensimmäiseksi tänne puhumaan Jari Viinasen Helsingin kaupungin ympäristökeskuksesta, kertomaan, mikä tilanne tällä hetkellä on. Joo, kiitoksia tosi paljon, että kutsuitte tänne näin, tänne kertomaan. Me kahlaan nopeasti sen tämän, niin kuin kaupungin niin kuin nykyiset trendit tai ehkä nämä isommalla kuvalla piirrän nyt siitä, että missä me mennään niin kuin tulevaisuudessa tämän hiilidioksidikysymyksen kanssa. Eli lähdetään nyt heti siitä, että me ollaan laadittu tämmöinen ilmastotiekartta vuoteen 2050, eli meillähän tavoitteena tällä hetkellä on vähentää tai olla hiilineutraali koko kaupungin tasolla 2050. Ja sitten meillä on toinen keskeinen tavoite tässä kaupunkitasoisessa päästöissä. Siis nyt mä puhun siis koko kaupungin päästöistä. Me lasketaan tässä niin kuin kaupungin rajojen sisällä syntyvät päästöt. Tässä ei ole mukana kuluttamisesta syntyvät päästöt, mutta tässä on niin kuin keskeisiä on niin kuin liikkuminen, lämmön käyttö ja sähkön käyttö. Ja siinä toisena tavoitteena sit on 2020 välitavoitteena vähentää päästöjä 30%. Niin tuossa Raimo viittasi tuohon Helenin tavoitteisiin. Helenin tavoitteet poikkeaa nyt näistä kaupungin tavoitteista sillä tavalla, että Helenille on asetettu tavoite niin suoraan niin kuin päästöjen, omien päästöjen sen vähentämiseksi. Ja se on 20% nämä valtuuston tällä hetkellä asettamat tavoitteet. Ja miten me ollaan nyt sitten edetty tässä päästöjen vähentämisessä? Siis me vertaillaan tuonne vuoteen 90, eli se on meidän vertailuvuosi. Ja sitten tuossa 2015, joka on viimeinen valmistunut laskenta, niin päästöt oli tippunut 28%, siis kokonaispäästöt. Ja koska asukasluku kasvaa meillä hyvin voimakkaasti Helsingissä, siellä on noin yli 100 000 asukasta tullut lisää, niin se tarkoittaa, että per asukas nämä päästöt on sitten paljon, paljon vielä pienemmät. Eli 43% per asukas 2015. Ja nyt tuossa näkyy punaisella tuo tavoite, mikä on asetettu 30%. Nähdään siis, että me ollaan suurin piirtein se tavoite jo saavutettu 2015. Ja se sitten, kun mennään sitten vuoteen 2020, niin me ollaan aloitettu nyt tuon HSY:n kanssa laatimaan tämmöistä ennustetta. Eli tätä voi tietysti kutsua myös niin kuin VAU-skenaarioksi, mutta me kutsutaan niin kuin tästä lähivuosista, mitkä tulee hyvin pian, eli 2020. Eli se on niin kuin ennuste. Ennustelaskenta meillä näyttää 38% päästöjen vähennystä ja per asukas 54%. No sitten varmaan uusi valtuusto, kun astuu niin 1.6. niin sitten käy läpi näitä tavoitteita. Ja syksyllä sitten katsotaan sitten, minkälaisia tavoitteita meillä sitten on. Mutta sitten näitä isompia kuvioita, mihin Helsinki siis keskittyy, ne on tietysti tämä yleiskaava, joka on viime vuonna hyväksytty, ja siellä isoja juttuja on erityisesti niin kuin liikenteeseen liittyen. Liikkuminen näkyy siellä siten, että me tiivistetään, eheytetään kaupunkia ja siirrytään sitten entistä enemmän niin kuin joukkoliikenteen käyttäjiksi. Baanat auttaa meitä sitten käyttämään pyöriä enemmän ja raideliikenne on sitten hyvin keskeinen osa kaupungin suunnittelua. Jotta päästään myös siihen eheään ja tiiviiseen kaupunkirakenteeseen. Mikä sitten taas vaikuttaa sitten energian kulutukseen niin kuin uudisrakentamisessa ja sitten myös sitten, kun korjataan vanhoja, niin voidaan sitten sinne tonteille rakentaa uutta ja sitä kautta saada niin kuin rahallista hyötyä. No sitten on tämä energiatuotanto, mikä on nyt tämän päivän tärkein aihe, eli valtuuston päätös vuoden 2024 loppuun mennessä suljetaan Nansansaaren kivihiilivoimalaitos, niin se tarkoittaa siis sitä, että se
energia, mitä siellä tuotetaan, lähinnä siis lämpö on nyt tämä kaikkein haastavin, niin niitä täytyy korvata sitten jollain toisella tavalla. Eli siellä on niin kuin kaksi vaihtoehtoa sitä lähteä korvaamaan, tai käytännössä nämä ei ole vaihtoehtoja, vaan että näitä molempia toteutetaan. Eli keskitetyn energiatuotannon avulla, ja sitten tehdään näitä kiinteistökohtaisia ratkaisuja. No, katsotaan niitä sitten vielä tarkemmin, mitä sieltä sitten voi löytyä. Niin tässä laadittiin tämmöinen hajautetun energian selvitys sitten, ja arvioitiin vähän näitä potentiaaleja. No, varmaan tästä on jo pari vuotta aikaa, niin nämä tai puolitoista vuotta aikaa, niin pitäkää suuntaan antavana jo noita lukuja, mutta kertoo kuitenkin siitä, että mistä me voidaan saavuttaa sitten näitä päästövähennyksiä ja korvata sitä Hanasaaren voimalaitosta. No, siellä on arvioitu niin kuin aurinkosähköä. No, aurinkosähköhän ei sinänsä korvaa niin kuin mitään lämpöä, mutta se haluttiin siinä arvioida. Mutta aurinkolämpö näkyy siellä nykyisillä hinnoilla teknistaloudellinen potentiaali 100 gigawattituntia ja sitten maalämmölle teknistaloudellinen 1200 gigawattituntia. No, sitten kun mennään sinne energiasäästöpuolelle, niin minkälaisia isoja keinoja löydettiin? Siellä löydettiin vaipparemontteja, siis julkisivun remonttien yhteydessä parannetaan energiatehokkuutta ikkunoiden uusimisella, poistoilman lämpöpumpuilla ja sitten lämmön talteenotolla ilman lämpöpumppua. Ja siellä löytyi noin terawattitunnin verran energiatehokkuuspotentiaalia, mutta sitten täytyy muistaa, että uudisrakentaminen on hyvin voimakasta vielä. Niin tämä arviot tehtiin 2030 vuoteen, niin se syö tavallaan osan siitä potentiaalista. Mutta silti siellä niin kuin voidaan arvioida, että toteuttamalla nämä teknistaloudelliset keinot, niin 7,7 voidaan pudottaa 7,1 terawattituntiin. No, sitten katsotaan pikkasen noita Helenin uusia tuotteita. Eli nyt tämä on se keskitetyn energian tuotannon näitä mahdollisuuksia, mitä Helen on lähtenyt kehittämään hyvin voimakkaasti. Siellä on aurinkosähköä, siellä on erilaisia uusia tuotteita, uusiutuva kaukolämpö tullut, on ympäristösähköä ja sähköautojen latausta, kysynnän joustoratkaisuja ja mikä varmaan on hyvin kiinnostava, sitten Sunset-rakennusratkaisut vielä tuolla. Ja sitten niin kuin isompina ratkaisuna on sitten tuo siirtyminen biopolttoaineiden käyttöön. Eli siellä on Hanasaaren, Salmisaaren nykyinen biopolttoaineen osittaispoltto, 5-7% sitä käytetään. Ja sitten on valmistumassa uusi lämpökeskus, 100 megawatin lämpökeskus. Ja sitten energian kierrätys on tässä niin kuin tämmöinen hyvin tärkeä, eli hukkalämmöt, sitten jäähdytysenergia, mitä käytetään, niin kierrättämällä näitä lämpöjä tehokkaasti voidaan sitten säästää siis käytännössä niitä voimalaitosratkaisuja. Ja sitten mennään katsomaan vielä, missä tätä lämpöenergiaa niin kuin käytännössä kuluu, eli Helsingin rakennuskanta. Helsingin rakennuskanta meillä on siis hyvin kerrostalovaltaista, eli lähes 90% on kerrostaloja, eli sinne tietysti kohdentuu nämä toimenpiteet. Ja sitten katsotaan, mihin se kuluu. No, se näyttäisi kuluvan 60-luvulla, 70-80-luvulla rakennettuihin taloihin. Sitten tuossa vielä yhdessä piirakassa kerrottu, että kaupunki myös on merkittävä omistaja näissä rakennuskannasta, eli 16%. No, nyt sitten
mitä tulevaisuudessa pitää sitten tehdä. Meille tulee tämä vanha rakennuskanta, mikä on nyt sitä kaikkein pahimmin energiaa kuluttavaa saneerausikää. Siellä tulee erilaista saneerausta. Me kutsutaan tätä tämmöiseksi energiarenesanssiksi, eli vanhan rakennuskannan energiatehokas korjaaminen siinä yhteydessä, kun tehdään muutenkin noita peruskorjauksia. No mitä se sitten edellyttää, jos kaupunki ei itse ole omistajana, niin silloin meidän täytyy saada asunto-osakeyhtiöiden asukkaat, yhtiöiden hallitusten jäsenet, isännöitsijät ja nämä mukaan sitten tekemään näitä energiasaneerauksia. Täytyy olla sitten erilaisia rahoitusmekanismeja sille, niille toimille. Kaupungin tulee miettiä niitä keinoja, mitä meillä voi olla. Valtion tulee miettiä niitä keinoja. Ja sitten me ollaan suunnittelemassa tämmöistä avoimia energiapalveluja, millä sitten voidaan auttaa taloyhtiöitä viemään eteenpäin näitä asioita. Me ollaan tehty tämmöisiä aika pitkälle niin kuin tätä työtä erilaisilla pilottihankkeilla. Tuolla oli Kalvolla mainittu tämmöinen asukasneuvonnan hanke, asiahanke, joka kesti noin 5 vuotta, missä neuvottiin ja kehitettiin tämmöistä osakeyhtiöiden hallitusten koulutusta, isännöitsijöiden koulutusta. Ja nyt meillä on vielä kesäkuuhun asti tämmöinen ilmastokatuhanke, Isorobasta ilmastokatu, ja siellä tehdään hyvin paljon erilaista toimia niin asukkaiden kanssa, kuin alueen yritysten kanssa, kuin sitten ratkaisutarjoajien yritysten kanssa. Mä en niitä tarkemmin käy läpi. Meillä on siinä myös hyvin, hyvin monia osapuolia mukana. Siellä on muun muassa myös Dodoa ja HSY:tä ja muita kumppaneita tässä toiminnassa mukana. Siellä on valmistunut muun muassa tämmöinen aurinkosähkö kerrostalon opas juuri hiljattain. Meillä valmistuu kohta puoleen tämmöinen ekoterassikilpailu, ja siitä tulee myös sitten tämmöinen ohjeistus siitä, että kuinka rakennetaan ekotehokas terassi. Tämä Isoropahan on tämmöistä terassialuetta, että siinä mielessä tehtiin myös peruskorjausten yhteydessä ensimmäistä kertaa kaupungilla ilmastotekoja siinä. Sitä on suunniteltu ja toteutettu. No niin, nyt sitten tuolla jo kello Kalle heiluttelee kättä voimakkaasti, niin sitten mä kerron, että meillä on tämmöinen uusi iso hanke, jossa myös pilotoidaan näitä uusia teknologioita ja siellä on tuossa esimerkkejä, siellä on kysynnänjoustoa sähkölle, lämmölle, siellä on sähkövarastojen tutkimista niin kiinteistökohtaista Viikin ympäristötalossa kuin sitten Helenin isoa Suvilahden alueellista sähkövarastoa, ja tuodaan sitten automaattibussia ja muuta sinne. Ja sitten viimeisenä kalvona mä vielä kerron sen, että me ollaan lähdetty kehittämään tämän 3D-mallin kanssa siitä tämmöistä 3D-energia-ilmastoatlasta, johon tässä ensimmäisessä vaiheessa on tarkoitus tuoda kiinteistöjen, kaikkien kaupungin alueen kiinteistöjen laskennallista energiakulutusta, energiasäästöpotentiaalia, rakennusten lämpöhukkaa, katoilta maalämpöpotentiaali tulee ehkä ensi vuonna, viherkattoja, tämmöisiä elementtejä, joita voi sitten hyödyntää niin taloyhtiöiden omistajat, kaupungin suunnittelijat, asukkaat ja yritykset sitten, kun lähtee tarjoamaan tuotteita. Näin, ja sitten kun vielä olette kiinnostuneita Helsingin ilmastotyöstä, niin tämmöinen sivusto stadinilmasto.fi kertoo teille siitä paljon, ja me lähetellään sitten uutiskirjeitä, jos olette innokkaita sen tilaamaan. Kiitoksia.